Nyt on juhlan aika. Ei se toimi. Onko siinä joku... Ehkä mä en vaan painanut tarpeeksi kovaa. Mut onko siinä joku kelmu päällä? Okei, voit sä posauttaa sen nyt? Okei. Okei. Koitaks mä? Ei saa sisällä boksauttaa. Tää ei nyt okei. Mut mikä toi on 5 metriä? Mitä se tarkoittaa? Ota mä nyt luen tästä ohi. Ootas nyt. Räjähdysvaara. Mut mä en uskalla kyllä. Sä oot ronskimpi. No koita. En. No mä koitan vielä. Okei. Mitäkään yhtään. Jee! Apua, herra Jumala. Ja tosiaan kivit on ollut nyt puoli vuotta kaupassa. Ja juhlistakaa sitä ostamalla kiviä, niin sitten ne säilyy siellä kaupassa myös jatkossakin. Niin. Loppuuko tää video nyt? Se loppui siihen.